Huomenta vaan kaikille ja terveiset täältä Tammisaaren Liepeeltä. Ollaan täällä perheen kanssa tää syyslomaviikko viitisen päivää, niin mökkeillään. Ihan vuokramökki, ei oo oma mökki. Tässä vaiheessa vasta haaveillaan tämmöisestä omasta mökistä. Mutta toisaalta tämmöiset vuokramökitkin on kivoja, kun voi vähän vaihtaa aina maisemaa. Ei tarvi aina käydä samassa paikassa välttämättä. Heräsin tuossa, kello nyt on 9 pintaan, mutta heräsin tuossa 7:30-8 aikoihin ja lähdin aika nopeasti katsoa auringonnousua. Tosi makea auringonnousu ja hieno keli tänään muutenkin. Ja mä tykkään itse tämmöisistä aikaisista aamuista, että mä herään vähän ennen kuin muu perhe herää ja saa rauhassa keitellä kahvit ja tehdä kaikkea niin kuin itsekseen. Se on semmoinen kiva parituntinen ennen kuin sit noin riiviet tosta herää ja tälleen. Lähdetään tänään retkelle tonne, missä oltiin itse asiassa tossa keväälläkin. Ja mä en siitä videoa tehnyt keväällä, mutta kirjoitin blogipostauksen. Mulla on blogi osoitteessa vettis.net/blog, mutta se on vähän viime aikoina jäänyt retuperälle. Mutta käypä katsoa sieltä jotain vanhoja kirjoituksia, jos kiinnostaa. Ja tervetuloa mukaan tänään meidän retkelle ja pistähän tosta kanavatilaukseen tosta alta, jos et ole vielä laittanut. Ja lähdetään seikkailemaan. Moi. Tultiin hienolle paikalle Peetun kanssa. Tämä on muistaakseni muinainen hautapaikka. Mä en nyt pääse tarkistamaan faktoja. Ei ollut retkikartassa, mitä mä käytän kännykäs, niin ei ollut mainintaa eikä mulla paperikarttaa. Mutta mä laitan tähän ylös, tai tohonko se nyt oli, niin jompaa kumpaan. Niin jos tässä nyt oli joku mielenkiintoinen juttu taustalla, muistaakseni oli. Tässä on myös hieno tommonen lehtipuu, ei mikään älyttömän vanha, mutta tosi hieno paikka. Ja täällä on tämmöisiä kiviröykkiöitä, jotka kanssa viittaa siihen, että on semmoinen hautapaikka kyseessä. Käydään vähän tutki tarkemmin. Siinä ei saa mennä, tiedätkö miksi? Semmoinen outo juttu, mutta täytyy kunnioittaa hautarauhaa. Eli? Se on hauta. Niin? Se on vanha muinainen hauta. Niin? Ja ei saa mennä hyppiä sinne. Eikö se jotenkin tosi hieno paikka? Joo. Lapset huomasi tuossa tämmöiset verijäljet, jotka tuli tuolta ihan pusikosta. Ei tullut niinku luontapolkua, merkittyä polkua pitkin, vaan tuolta nimenomaan tuolta vähän kaislikosuunnasta. Aika rajut verijäljet vie tuonne pusikkoa. Mä en tiedä, onko täällä niinku metsästystä, täällä on luonnonsuojelualuetta suurimmaksi osaksi, mutta kyllähän tuossa niinku haavakko tulee mieleen tietenkin nyt metsästysaikoina. I get a little bit breathless. My thoughts are too big. Can I get
some comfort thee. I guess I should have been honest. It breaks in my heart. It's raining down, baby. I'm like a river that's overflowed. The sooner you know it, the less do we hurt. Let me speak the truth. I know you don't want to face it. You think it's too late, but I can see past the pain. Won't you lay it on me? Turn the page and burn. Alkaa reissu olemaan taputeltu. Janita ja Veeti meni tonne aikoja sitten. Me ollaan Peetun kanssa jääty vähän vitkastelemaan, kun on vähän jalkaa painaa jo tässä vaiheessa, vai mitä? Peetu on ainakin ihan loppu. Aika vaihtelevat kelit. Aurinko on paistanut suurimmaksi osaksi, mutta välillä vähän käynyt pilvessä ja nytkin on vähän tämmönen uhkaavan näköinen keli. Veeti löysi tommosen, anteeksi, Peetu löysi tämmösen rautapulikan tuolta jostain. En tiedä mikä tää on, mutta sillä lailla. Ei tässä kai muu auta kuin sanoa loppusanat ja me lähdetään nyt hyvin ansaitulle lepotauolle. Mennään saunaan ja syödään karkkia tai ainakin Peetu syö. Mä en välttämättä kyllä itse syö, koska mähän on laihiksella, niin kuin tiedätte. Mutta saata raapasta yhden kookosveden tuohon saunan päälle ja sillä lailla. Niin. Mutta pistähän kanava tilaukseen, jos et ole vielä laittanut ja me lähdetään tästä lepuuttaa. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Aika. Ai.